HPK-hyökkäjä Janne Tavi, tervetuloa kerhoon. Kiitos. Ensimmäinen ottelu 5000 katsojan edessä. Kerro vähän, mitkä fiilikset oli lauantaina pelata kerhossa. Fiilikset oli hyvä ja tunnelmalta ei ollut tällä kaudella vielä sellaista vastaan. Että erittäin hyvä oli. Että iso kiitos yleisölle siitä. Kerro vähän, miten sun ja Bobby Leinon yhteistyö toimi tuossa pelissä. Jatkatte myös samassa kentässä huomenna. Ihan hyvin. Leinohan on tosi älykäs pelaaja, taitava, niin mikä siinä on. Että, mä nautin vaan sitten sen hedelmistä siinä. Kerro vähän, miten toi sun sopimus HPK:han tuli. Ilmeisesti aikataulu oli aika tiukka. No se oli vähän tiukka jo, että siinä perjantaina meillä oli Kuopios Kalpaa vastaan, niin pelin jälkeen ilmoitettiin sitten, että huomenna Hämeenlinnaan. Olihan se aikamoista härdeliä sitten siihen peliin asti, että tai no oikeastaan koko viikonloppukin. Mutta siitä on selvitty ja nyt käyty treenaamassa tai päässyt treenaamaan tuossa jätkien kanssa ja koko ajan pääsee enemmän ja enemmän sisään tuohon. Jätkät ottanut tosi hyvin vastaan, helppo tulla mukaan. Mitä ajatuksia sulle heräsi ensimmäisenä, kun HPK:sta kerrottiin olevan kiinnostunutta? No ensimmäisenä tietysti silleen, että pääsee pelaamaan playereita. Että on taas niinku mahiksit siihen kannun ja päästään jahtaamaan sitä. Huomenna sitten vastassa Jukurit. Mitä sä ajattelet siitä, että ne vanhat työkaverit on siellä vastapuolella? No joo. Mikä siinä ihan hauskaa tulee varmasti, että katsotaan miten paljon antaa muikkaria sitten siellä, että onko selkeä ihan mustelmilla, mutta eihän siinä, se on ihan mielenkiintoista katsoa. No mitä huomenna sitten, sinä tiedät sen parhaiten, niin mitä huomenna kannattaa nyt sitten seurata Jukureista? No, kyllä ne on aika vaikea voittaa, että on se taistelee kyllä ihan viimeiseen asti. Mutta kyllä mä luulen, että meidän peli on vähän paremmissa huomissa. Siihen kuuluisa omaa peliä, kun pystytään, niin varmasti tulee hyvä tulos. Kiitos, tsemppiä peli. Kiitos.